Mikko Haapakoski, Jukurit on passitettu pronssiotteluun. Millä ihmeellä lietsoit Jokipojat tuommoiseen lentoon ensimmäisessä erässä? No joo, tietysti se, puhuttiin siitä, että eletään hetkessä, että ajatukset ei karkaa yhtään liian kauas ja siinä kyllä onnistuttiin. Ja kyllä se loppuviimeksi niin vaikeuksien kautta tässä on niin kasvettu joukkueeksi, että syksyllä ei ollut helppoa ja sieltä alkaa se voima kasvamaan ja tänä päivänä tuossa joukkueessa oli valtavasti voimaa. No, Jukurit ei ehkä parhaalla jalalla tosiaan ottelu alkuun päässyt, mutta Jokipojat hyödynsi sen kyllä aivan loistavasti. Toisessa erässä Jukurit pääsi ylivoimalle ja näytti pienen hetken, että Jukurit pääsee peliin, mutta siinä vaan kotijoukkue käänsi sen taas itselleen. No joo, siinä oli meillä hankalia hetkiä siinä toisessa erässä, mutta kyllä kuitenkin koko ajan semmoinen jonkunlainen luottamus oli tuohon joukkueeseen ja joukkueen tekemiseen, että se niin kuin jotenkin huoku tuossa joka kerta, kun lähdettiin erätauolta, että sinne lähtee kyllä taistelijoita jäi. No pakko tähän tilanteeseen kysyä vielä ne kuuluisat klassiset sanat, että miltä päävalmentajasta nyt tuntuu? No kyllä aika tyhjä olo on, että ylpeä on tuosta joukkueesta, mutta tietysti joukkueella on myöskin kovat tavoitteet ja matka jatkuu. Sunnuntaina on seuraava peli kohti meidän tavoitetta. Rouperanta, Jokipojat, Jukurit 4-1. Olipahan peli. No oli hyvä peli, että alkuun lähdettiin tosi hyvin ja sitten oli paikkoja ja vaikka mitä. Itsekin varmaan 10 kertaa lauvoin peliä, eikä mikään mennyt, mutta yksit meni. No ensimmäinen erä oli aika mahtava. Tillasella 20 torjuntaa. Oliko se jopa Jokipoikien parasta tällä kaudella? No melkein voisi niin sanoa. Aika seisovaa oli Jukureiden peli siinä ekassa erässä, että me saatiin myllytettyä tosi hyvin siinä. Joo, luuletko, että Jukurille jäi sitten paineet päälle kuitenkin? Tämä oli selkä seinään vasten ottelu heille. No totta kai heillä oli enemmän paineet. Niin kuin ykkösjoukkue runkosarjassa ja tolleen. Miten se eka erässä nähtiin Jokipojat painosti ja tosiaan Tillasella 20 torjuntaa? Erän lopussa nähtiin kuitenkin melkoinen episodi. Tuomari näytti jo maalia ja kiekko oli maalissa. Mutta loppujen lopuksi se tuomittiin sitten sivuverkossa. Näetkö sivuverkon kautta menneeksi maaliin? Siellä oli reikä. Näetkö itse sen tilanteen? No joo, mä näin sen suoraan, että se meni sivuverkon kautta. Se meni metrin varmaan ohi siitä maalista, että mä näin saman tien, että se ei ole maali. Aikamoinen oikeusmurha olisi ollut, jos olisi siihen tilanteeseen hyväksytty maali. Onneksi tänne Joensuuhunkin on saatu maalikamerat. No se on hyvä, että on nykyään noin, niin pystytään tarkastamaan, ei tule mitään virheitä sitten. No mites toinen erä? Oli aika hektistä siinä alussa. Saatiin Jokipojat saa jäähyä ja Jukurit meinas kääntää peliä ja siinä painosti ehkä erään ensimmäisen puolisko. Mut sitten kuitenkin varsinkin teidän kenttä loi monta paikkaa ja käänti taas peli Jokipojille. Kuinka itse näit sen toisen erän? No joo, ehkä ei oltu ihan niin hyviä kuin ekassa erässä. Jukurit pääsivät vähän meidän päähän pyörittää siitä. Meidän kentällä oli kyllä siinä hyviä paikkoja, mutta ei mennyt vielä siinä vaiheessa. No mitäs itse teit sitten vapauttavan 2-0 maali? Kerro vähän siitä. Siinä tuli eka, mä sain omalla alueen kiekko syötin keskialueelle ja sitten Olavi laukoi sieltä laidasta ja tuli reboundia. Kuljetin sitten vähän kiekkoa ja vaan ammuin sinne, kun Olavi oli maalilla, niin se sellainen löysä veto upposi sinne sitten. Ei aina tarvitse täysin ampua. Pääasia, että on tarkka. Kuinkas aika huikea tunnelma ollut täällä käytävillä ja tuossa joukkuekin näytti jäällä nauttiva. Yksi etappi vielä mestaruuteen. Mitä luulet, mennäänkö tänä keväänä tappiasti? No kyllä mulla ainakin nälkää mennä, että mä en ole ikinä voittanut mitään. Kyllä mä ainakin haluaisin voittaa. Kuinka rupeaa näyttää joukkueen? Tää oli syksyllä melkoinen muukalaislegiona ja kavereita on tullut ja mennyt ja erilaisista lähtökohdista tänne tullut peliaikaa hakemaan. Nyt tää näyttää, että aika tiivis porukka on tuolla kopissa ja kopin ulkopuolella. Onko tää joukkue isolla jillä? No kyllähän se on sitä sitten, että joukkue iso jillä. Kotikisat. Hyvin on hitsautunut jo jengi yhteen. Tosi hyvä fiilis on joukkue kopissa ja tolleen. Että kyllä on hyvä olla tuolla. Ei mitään, päästetään sut nauttia tästä illasta ja nauttikaa kohtuullaan. Finaalit tulee nopeasti ja otetaan se mestaruus kotiin. Joo, kiitos. Näin tehdään.